Tässä on tää eilinen kohde, mihin tultiin. Nyt ollaan jo pois lähdössä. Ilma on muuttunut täysin syksyiseen suuntaan. Huikkimajoki lukee tuossa. Pois lähtee vailla. Tuossa käytiin eilen koittamassa kalastusta, mutta ei sieltä mitään tullut. Se on porukat jo lähtövireessä. Teltat on purettu ja tuossa oli kiva nuotiopaikka. Siinä paistettiin Hallun saamat harjukset. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä taas taivaltamaan. Sellainen 15 kilometriä. Toivottavasti ei sade rupea yltymään enempää.